pana ylänurkka soimaan. No niin. Rakkaa. Näytäpä miten maali tehdään. Vanha valmentaja näin. Onko se lehti? Maalehti. Joo, niin minäkin. Tästä ei ole ihan kylmiltä. Ei kyllä osu maali. Oho! Ylänurkka. Sama paikka. No niin. Oho, aika hyvin. Aika hyvin. Otetaan vielä pari kiekkoa tuossa näin. Neljä tarjoissa. No niin. No jumalan kautta.